Mitä tapahtui? No! Mitä vittua? Postaa. Toiveena on... Ei vitsi, vähän hyvä. Mitä helvettiä tapahtui yhtäkkiä? Oikein. Kiitti, Keke. Ei vitsi, Mika, vähän ulkona hyvä sää. Ei niinku ootas. Ei vitsi, tää on niinku... Joo, niin onkin. Kaakaota mulle. Joo, hei itse pistä tosta. Siis sä pistät kaakaota. Jee, kaakaota. Elä nyt Maitoa. niin, totta. No siihen kaakaa, totta kai. Mitä sä teet? Älä vittu! Vitsi, tiski vaan! Ei vitsi, mä oon ylpeä kyllä mun kämpästä. Niinku, eihän tässä niinku... Mitään. Eikö se onkin komea kukka? No joo, no mä voisin kyllä ottaa ton, että älä niinku tee mitään. Mene vittuun mun kämpästä, saatana! Mä tuun! Mä näytän sulle! Mitä helvettiä sulla, mitä vittua sä teet oikein? Älä nyt, elä voi... Vittu! Mitä helvettiä? Hei, pitiks mulla... Ei vittu, mun pitää olla kirkon... Voi vittu. Saatana, mä jäin nyt tähän ja töihin pitäis mennä.